Moi! Ajattelin nyt kuvata tämmöisen videon, jossa mä kerron Pokemonista nimeltä Ash Greninja. Eli aloitetaanpa kertominen. Eli Greninja on vesi kautta tummatyyppinen Pokemon, jonka omisti Ash. Ja oli hänen ensimmäinen Pokemon Kalos-alueella. Ja tulee olemaan yksi hänen vahvimistaan. Greninjan persoonallisuus. Tämä näyttää se näyttää olevan kova Pokemon viitaten hänen persoonallisuuteensa. Koska hänet on haudattu, hän mieluummin on yksin kohtajan sijasta se rustelua. Kun häntä pyydettiin liittymään, hän kohteliaasti kieltäytyi, joka sitten että hänet hyökkäsivät muun Froakiin. Tämä teki hänestä kaukainen muita kohtaan huolimatta tekevät. Tämä johti jättämään monet hänen edelliset kohtajat. Heidän luonteessa ei ole sopia Froakille. Lopulta hän valitsi Ashin nähtyään rohkeutensa ja on rakkauden Pokemonia kohtaan. Greninja on jopa taipumus hävetä, kun se on kiitti ja kehui muita Pokemonia. Se esimerkiksi suutti Froakin siivota Ferkin. Hänestä se kiitti Froakiita sen huomaavaisuutta. Greninja on myös hyvin suojiva muita kohtaan ja on valmis pitämään heidät turvassa haittaa. Esimerkiksi kun jokainen sai kaksi vihainen Froakin astui esiin ja suohtui Serena ja Chespirito. Yksi Greninjan suurin epävarmuus oli hänen läheinen side Ash, koska se ei ollut täydellinen Ash Greninjan muodossa. Odottaisiko Ash ja Greninja samankaan? Siksi kun Ash jätti Greninjan Pokemon Centerin pois yhdyn vastaan siksi Greninja antoi Chespiritolle hänen kouluttajan. Vaikka Greninja oli toipumassa taistelusta, hän koki myös vastuussa siitä, että Ash taistelun. Kuitenkin kun täysin se ohitti tunnitaan pelastaa Spiritomasta Ash heitti Greninjalle, miksi hän valitsi olla Pokemon mestari ja hän näkee Pokemonit ystävinä. Sen jälkeen Greninja ja Ash ymmärsivät toisiaan. Ja nyt kyllä joutuu. Nyt puhutaan kyllä Frogidieristä. Frogidier tekee yhtä tortaan käyttämällä leikkaa, kun taas jälkimmäinen tekee saman käyttämällä rahduushe. Frogidier Overpowered Porokka käyttää hänen juuri oppinutta edelleen se useita kertoja tekemällä Sideshow ja hänen Pokemon vetäytyi käyttää hänen Deep Show ja kertoilla. Saapuessaan kannattanut ne yhdistyä Serena Pony, kun Sideshow ilmestyy sekä Ash ja Sideshow paljastaa itseensä poistamalla maskin Polygon Sanpei yllätyksessä ja salainen sela antoi hänen
mitään kirjoitettu. Saitso kertoo hänelle, että hän teki sen tapaamisen, että hänen ninjavalmiuksia ja taistelutaitoja kanssa, koska ryhmä yllättää Frogedier Clarence oli lopulta kehittynyt ja moni halusi Frogille selvittää, kun hän kehittyy paljon Frogedier vettyissä. Frogedier on viimeksi taistelee Saber Assa haastaa Sunwayn taistelussa. Frogedier vapautetaan myöhemmin läski jälkeen Pokemon Toyota pois. Joo, mä haluan kertoa Deoxyrinsasta. Yhdessä oppiminen Vatesuhriken alkaa myös erityinen muoto. Voit jälkeen palataan takaisin normaaliin. Greninja taistelussa hänen äskettäin kehittynyt Sceptile. Taistelun aikana hän käytti erityinen lomake ja voitti Sceptile. Eivät Greninja, Ash ja muu kouluttaja nimeltä Alain oli katsonut taistelua ja oli nähnyt hänen muuttuvan muodon. Alain hämmästyi Greninjan vahvuus, joka oli sellaisessa muodossa, ettei hän ole koskaan ennen nähnyt, ja päätti taistella Greninjan taistelussa. Alain käytti mega kehittynyttä Charizardia. Samalla Greninja aktivoi sen muodon, mutta vaikka Greninja oli valtava Charizard, niin Greninja ei voinut pysyä mikä Charizard tehossa ja oli helposti hävisi. Joo. Ja muuten sitten loput asiat, mikä... Mutta nämä asiat ei mitään vielä tietää. Tässä on halosti, jossa on kuppapää. Ystävyys. Reiskyystössä haaste. Vesi Vatesuhriken festivaalipäät. Osoittaa tämä Pokemon katteettua. Tämä Pokemon normaalisti voi liikkua. Joo, tässä olikin tämä tällä kertaa. Ja joo, niin, tässä oli tällä kertaa Greninja. Joten nyt tää riitti tähän, joten se olisi moi moi moi.